Moikka YouTube, tervetuloa Harrastajasen kanavalle. Tänään meillä on esittelyssä tämmönen, eli Armo Hoppyn Hurricane Mark 2C Droppi-malli. Ja jos ei Armo Hoppi ole tuttu, niin sehän on kohtuu uusi valmistaja. Ettei ihme, että jos ei nimi ole tullut vielä ilmi, mutta kuten kohta näette, niin todella laadukas valmistaja. Ja katsotaan vähän miltä näyttää sitten paketissa sisältä, mutta muutama sananen sitten mallista, eli tämähän on nyt tämä Mark 2 ja C-malli, eli tykkimalli, ja Droppi, eli täällä on vähän ylimääräistä leukaa tuolla sitten ja tämä on myös Model Kit, eli Armo Hoppilla samalla kuin vähän niin kuin Eduardilla, niin Eduardillahan, jos tiedätte, niin Weekendi-sarja on käytössä ihan niin kuin perussarja, jossa on nykyään 4, joskus aikaisemmin oli 2 siirtokuvat, vähän mallista riippuen, niin 2-4 siirtokuvaa mukana, ja muoviosat jäi sen kummempia ekstroja. Profipack-mallissa on sitten lisää siirtokuvia, etsiosat ja kuomumaskit, näin poispäin. Ehkä vähän kokoneemmalle harrastajalle suunnattu juttu. Armo Hoppilla on sama idea, niillä on muutama eri taso, mutta sanotaan, että Model Kit on vähän niin kuin Armo Hoppin Weekend-sarja, eli se on se perusmalli parilla siirtokuvavaihtoehdolla ja se on niin kuin siinä, ja sitten onko se Expert tai Master Kit sitten nimellä on sitten se, missä tulee sitten vähän ekstroja mukana. Tällä hetkellä tekee vain 1.7.2 malleja, tämä Armo Hoppu 4.8 malleja on tulossa tai onko jo ensimmäinen tullut, mutta löytyy jokunen Jak 1 ja tätä Hurricanea löytyy, Wildcatia, ainakin semmoiset pari puolalaista mallia sitten löytyy, että jos 7.2 tekee toisen maailmansodan koneita, niin kannattaa ehdottomasti tähän valmistajan tutustua. Mutta kurkataan tarkemmin tosiaan sitten laatikkoa, mitä pitää sisällä. Katsotaan täältä pikaisesti vielä kyljestötiedot. Eli tässä näkee, että mitä tästä pitää sisällä, että jos miettii, että mikä nyt oli Model Kit ja mikä oli mikäkin kit, niin tästä nyt näkee sitten, että mitä paketissa tulee mukana. Eli muovimalli ja siirtokuvat, ei sen kummempia ekstroja. Sitten tuosta näkee noin siirtokuvan vaihtoehdot, aavikkokaavio ja sitten Purma 44, tosi hyvän näköinen toikin kone, niin tää on jotenkin räyhäkkään näköinen peli tää Hurricane, vaikka harvemmin ylimääräisiä ilmaottoikkoja ja sun muita lisätään koneeseen, niin ei se varsinaisesti siitä ehkä kauniimpaa tee, mutta onhan tää aika semmonen ärtsyn näköinen peli, kun tykit siivissä ja jykevä leuka ja näin poispäin, niin se on ihan komien näköinen versio tää. Mut kurkataan tarkemmin pakettiin, että mitä pitää sisällä. Kurkataan sitten vähän ohjeita. 70037 on mallin numero, ja näitähän on 4 erilaista, tätä Mark 2 Hurricane, ja sitten on MK1, siitä on kanssa useampi paketti, mitä Armo Hoppo on julkaissut, mutta katsotaan mitä tämä kyseinen laatikko pitää sisällään. Ja tässä me nähdään mitä se tosiaan on, eli siirtokuvat löytyy, sitten kirkasosat, ja yhteen valurankaan on saatu kaikki osat mahdotettua. Maskeja ei tule, mutta tässä on ihan jännänä yksityiskohtana on sapluunat, eli periaatteessa tää on tämmöistä kiiltävää paperia, että ehkä tähän pystyy maskeerausteipin laittaa suoraan päälle ja leikkaa tästä ylitte, tai ehkä sitten mieluummin skannaa ja tulostaa tästä ja käyttää näitä mallina ja leikkaa näiden avulla sopivat teipit sitten kirkasosien päälle. Ja tässä on 2 eri kuomua. Mä luulen, että tässä on kysymys siitä, että kun Hurricaneissähän se kuomu vetäytyy taaksepäin, niin materiaalivahvuuden takia niin se on sitten eri osa, jos haluaa sen sillä, että kuomu on auki, eli se on siinä takarungon päällä. Vähän leveämpi kuomu sitten siihen, mutta katsotaan mitä löytyy. Siinä on vähän pientä historiikkia on tuossa alkuun. Aika pelkistetyn näköinen, mutta on hyvää tämmöistä kiiltävää paperia värillisenä, niin ihan asiallisen oloiset kaikin puoli. Hetkinen, hypättiinkö ne ylitte? No ei näköjään, että poikkeuksellisesti lähdetään siivestä. Yleensä tottunut siihen, että ohjaamon kimppuun mennään ensimmäiseksi, mutta tässä pistetään siivet ensin nippuun sinne vähän laskutellinen kuiluun ja sitten siivet yhteen. Tuossa on sitten rungon osia, siellä on perusjuttu on siellä ja sitten on vyöt. Nyt taitaa siirtokuva olla noin vyöt, joo kyllä.
Kyllä, ja samanlainen noi mittaritaulut löytyy siirtokuvina. Jonkun verran sinne sisäosiin, vähän noita tukia ja niin poispäin. Pyrstöä paikalleen ja sitten runko tuohon siipien päälle. Laskutelin, että me nähdään kohta tossa, että nämä on tosi tarkkaa, aika ohkaisiakin osia saatu aikaiseksi. Ei mikään kaikkein yksinkertaisemman näköinen viritys tää, mutta näyttäisi ainakin siltä, että sitä on ihan mietitty hyvin, että sillä on kunnon tukipisteet noissa ja paikat, mihin nuo osat oikeasti menee. Ja sitten ilmaottoaukkotykit tohon alle ja se rupeaa olemaan siinä. Ei valtavasti osia, että vaikuttaa semmoiselta, sanotaanko näin, että ihan fiksulta suunnittelulta kaikin puolin, että ei ole väkisin tehty mahdollisimman paljon vaan osia, vaan on semmoinen selkeä asiallisen oloinen malli kyllä. Sitten maalauskaaviot, kunnon värikuvat, ei tarvi arvailla mikä sävy on missäkin. Ja tuossa on Seymour, en tiedä sitten mihin tuossa on linkki, onko se siihen mallin tietoihin varmaan sitten Armo Hoppin nettisivuilla. Egypti, syyskuussa 42 on tää. Aavikkokaavio on kyllä aina komia. Varsinkin tää brittien jotenkin toi hieno sininen pohja, niin kruunaa tämän värityskaavion kyllä. Ja sitten tuossa tosiaan Purma 44. Hienon näköinen kaavio tääkin. Tässä on mun käsittääkseni Dark Art ja mikäs toi vihreä sit olikaan käytännössä perus britti yläsävyt, mutta se näyttää yllättävän erilaiselta, kun pohja ei ole se vaalea vihreä, vaan se on tommonen vähän tummempi harmaa, niin heti vähän erinäköinen. Ja tietenkin noi merkinnät tekee sitten kanssa. Nämä on ihan RAF-merkintöjä, mutta mä en ole ihan asiaan perehtynyt, mutta ilmeisesti tuolla rintamalla, Tyynenmeren rintamalla, niin he käytti tätä toisenmoisia merkintöjä. Olisiko sitten sen takia, ettei vaan mene sekaisin Japski punaisten merkintöjen kanssa. En ole nyt varma, en ole asiaan sillä lailla tutkinut, mutta jos sulla tietoa on tästä asiasta, niin pistä ihmeessä viestiä. Tämä on ihan kiinnostavaa juttua tietää, että mikä on tässä merkissä taustalla. Sitten vähän muita malleja, mitä Armo Hoppi on julkaissut. Siinä näkyy Jak 1 ja Hurricanein tosiaan, niin kuin sanoin, niin Hurricane 1 löytyy sitten myös ja sitten noita Puolan ihmeitä. Ja tässä nähdään myös tosiaan Model Kit, se on vähän niin kuin Weekendi ja Expert Set on vähän niin kuin Profi Pack, jos noi Eduardin mallit on tutumpia, niin käytännössä menee sillä aika vastaavasti. Ja tuolla on vielä hienot sivukuvat noista kyseisistä malleista. Katsotaan sitten että muovia, tai katsotaan sitten jos tuossa siirtokuvat ensiksi. Eli tuossa on varsinainen arkki. Mä en tiedä minkä takia tässä on nyt sitten, onko ihan vaan päässyt unohtuu vai onko joku merkintä muuttunut vai onko sitten tullut tietoa kyseisestä merkinnästä lisää, että on tarvinnut sitten sen jälkeen kun tämä on tehty niin lisätä vielä pari siirtokumaa, mutta joka tapauksessa 2 arkilla pikkuarkki siihen sitten lisäksi paikkaamaan ja on hyvän näköistä. Tosi liki on toi siirtokuvan kalvo, että sitä on käytännössä yhtään ylimääräistä näissä on todella vähän, että siinä on nuo vyöt on sitten siinä, mittaritaulut löytyy kanssa, vähän noita merkintöjä tunnukset. Sellainen lievä oranssisävy on tuossa punaisessa, että se on hiukan pistää silmään, jotenkin kuvittelisin, että se pitäisi olla vähän punaisempi toi, mutta no, voi olla, että vähän silmä heittää tai jotain, mutta sitten otetaan tuosta kirkasosat. Tuossa tosiaan noin kaksi kuomua ja näissä ainakin silmämääräisesti tosiaan näyttäisi siltä, että toi on niin leveämpi, eli sen menisi siihen takarungon päälle, sitten saisi kuomun auki, että näissä kuitenkin materiaalin vahvuus on aika paljon isompi mitä oikeassa väkisinkin, mutta hyvä, että on sekin vaihtoehto annettu. Kyllä varmaan surkea näkyvyys Hurricaneista on ollut, tämä on niin tämmönen pienillä ikkunoilla varustettu kone, että luulisin, että siellä on vähän semmoinen ahdas tunnelma ton näköisen ohjaamon takana.
Sitten varsinaiset muoviosat. Yhdellä valurangalla tosiaan mennään, että selkeästi mietitty kokonaisuus ja sitten kun rupeaa katsomaan työn jälkeen, en tiedä välittyykö se tästä kamerasta, mutta kaikki nuo paneelirajat on äärettömän tasavahvaa, terävää, skarppia kaikin puolin. Kaikki niitit, täällä on kohoniitit, löytyy melkein se niitin kannatkin ja näin poispäin erottuu siitä. Detalji on kyllä täytyy melkein sanoa, että tämä on varmaan kyllä parasta, mitä mä oon nähnyt tähän mennessä. Että siinä on tykit. Siinä on erilaisia. No, siellä jotain antennejakin taitaa olla seassa ja vähän näin poispäin. Vähän erilaisella suojuksella muutama siinä. Pyrstön noin kangasjutut on kanssa hyvin tehty. Sielläkin on hentosta niittiriviä on tuolla seassa. Välillä uppokantaa ja välillä on kohakuvioa ihan tilanteen mukaan. Ja huikea hyvän näköistä kyllä. Valujälki on tietenkin jo suunnittelu täytyy olla hyvää tasoa, mut myös että oikeasti valu teknisesti onnistuu näin tarkka, niin se vaatii kyllä kans jotakin. Renkaissa lukee Dunloppi ja ne on tommoset valmiiksi sisään painetut, siinä näkyy paino päällä. Siinä näkyy noin laskutelineet. Nekin on aika usein, ne on monessa mallissa on sillä, että ne on turhan järeät, mikä on tietenkin ymmärrettävää, että osa on tarpeeksi kestävä, että se kestää sen mallin painon, mutta tietenkin näyttää sitten monesti vähän tönköltä. Tästä täytyy sanoa, että näyttää vaikka on 1.72 mittakaavassa, niin aika lailla hyvältä noin laskutelineetkin. Siiven alapuolta vielä tossa. Tämäkin nämä kaikki erot, että siivessä niin paneelirajat on todella tommoset skarpit ja hentoiset. Sitten on vähän isompaa paneelirajaa on täällä, missä on nämä laivat, missä oikeastikin olisi isompi syvellys. Siellä on nämä kaikki pienet kohdat erikseen. Tämä kyllä vaan pistää hämmästymään, että on huikean hienoa jälkeen. Semmonen. Kyllä yhteen valurankaan mun mielestä aika vakuuttavan paketin saa aikaiseksi. Ja kiinnostavaa tietenkin tietää, miten menee kasaan, mutta tietenkin tämä on niin järjestelmällinen, niin tarkan olosta kaikki, että voisi olettaa, että menee hyvin kasaankin, mutta se selviää sitten kun kokeilee. Mutta tämmönen malli, hei, Arma Hoppunen, Hurricane Mark 2. Tämä on nyt droppiversio, on tää sitten. Tämmöistä tällä kertaa ja katsotaan mitä ensi kerralla. Se on moro.